Rakkaat radion kuuntelijat, unissa kävelijät, yökyöpelit, on taas tullut yömyöhään aikaa. Ja tuttuun tapaan Esko Mörkö lukee vanhoja jalloja. Kuumana kesäiltana Soramon tuikkui ihmeellistä värettä. Ajoimme Leilan kanssa parkkiin tutulle paikalle. Ohut farkkukangas kykeni vaivoin kätkemään pullottavan kelloni. Hei, kuunnellaanko musaa? Kysyin viattomasti. Miksei, Martti? Leila vastasi. Tuntui kuin suuret voimat olisivat olleet apunani, sillä radiosta alkoi Simo Salmisen pornolaulu. Aloitimme piehtaroinnin. Skodan ikkunat saivat huurteisen peitteensä tuossa tuokiossa. Omenat saivat kyytiä ja samalla Leilan hikinen käsi lähestyi vavisten kelloani. Kelloni pysähtyi. Yömyhää, Esko Mörkö. Onko itse Esko Mörkö? Minä vain halusin kertoa teille, että olen nauhoittanut kaikki ohjelmanne. Te olette loistava. Kiitos. Kiitos. Kiitos.